sitten kaikki muuttuu. Violetti, odottamisen väri, vaihtuu valkoiseen juhlan väriin. Ja tähti on pysähtynyt paikoilleen aivan Betlehemin yläpuolelle. Sillä lapsi on syntynyt. Kuningas on tullut maailmaan. Näetkö? Hän on levittänyt kätensä, jotta hän voi halata sinua. Voi miten kaikki olivat hämmästyneitä. Mutta tiedätkö, kaikkein hämmästynein. Sinä aamuna oli härkä. Tuo härkä, joka ajatteli tulevansa syömään ruokakaukalostaan heinää. Ja siellä lepäsikin vastasyntynyt lapsi. Kaikki muuttuu. Myös valo muuttuu. Sillä Kristuksen valo on tullut maailmaan.